Hey, you can stand there at the side, at the side, yeah. Watch out for this. No niin, nyt täällä on kaksi viime vuoden vaahteranmalja voittajaa. Panu Pantseporkka ja Torsten Totti Malm, tervetuloa. Kiitos. Milläs ensimmäinen, tai itse asiassa toinen treeni teillä tuntui? Mulle nyt oli eka. Vai niin se oli, niin olikin. Oli todella raskas, pitkä matka mentävänä, mut yritetään. Tässä on palauduttu polvileikkauksista ja ranneleikkauksista. Pitkä matka edes vielä, kun on just vasta alkanut juokseen. Niin, siinä oli yllättävä viive tuli sen polvileikkauksen jälkeen, että joo. Kaikki merkit piti olla ennen, että kaikki on kunnossa, mutta et pystynyt sitä juoksuaskelia ottaa. Että en pystynyt juoksuaskelia ottaa, sitten kortisoniinkin työnnettiin polvea eikä sekään auttanut. Sitten oli pitkä lepotauko ja sitten vähän eksentrisiä harjoituksia. Nyt vasta joku puolitoista viikkoa vai kaksi viikkoa sitten ekat juoksuaskeleet otiin. Aika pitkä tauko tässä, 5 kuukautta ollut juoksemat, niin ja lyhyt aika tulla takaisin tälle kaudelle, meinaa vielä tulla, mutta yritys on kova, mutta matka on todella pitkä. Tässä on muutama viikko vielä aikaa pelejä, että mites Pantse, sä olit treeneissä koko talven, mutta sitten joo, mä olin Hollannissa sitten kevät ajan opiskelijan vaihdossa ja siellä meni sitten se kevätkausi oikeastaan silleen, että mä pääsin vasta juhannuksen jälkeen takaisin maahan ja siinä sitten duunirupeama oli toi heinäkuu ja nyt sen takia sitten vasta tässä vaiheessa takaisin kehissä. Eli paikat on kanssa hellänä tässä vaiheessa, mutta eiköhän tässä vielä, jos loppukahinoihin pääsee, niin on kyllä mielellä auttaa joukkuetta kaikilla mahdollisilla tavoilla. Mitäs sulle sinne opiskeluun kuuluu? Mitä sä opiskelet? Opiskelen kauppatieteitä ja se on ihan tuollainen, oli tutkintoon kuuluva puolivuotinen Hollannissa ja oli opettavainen reissu kyllä siellä vähän koulussakin käytiin, vaikka noi vaihto-opiskelut tuppaa olemaan jotain muuta kuin opiskeluja, mutta kyllä siellä yllättävän paljon koulun penkillä kiistuttiin sitten ja ihan hyvin sai pidettyä sitten treenikuntoonkin yllä, että siellä pääsi ihan hyvin käymään salilla sun muuta, niin ei ihan nollista joutunut lähteä, kun tuli takaisin tänne. Joo, ei tässä tosiaan nyt 4 viikkoa pelejä toivon mukaan jäljellä. Jyväskylä lähdetään yli huomenna. Onko siitä Jyväskylästä minkälaisia kommentteja teillä? Oletteko ehtinyt yhtään katsoa Jyväskylä-otteita? Ei tässä kyllä nyt ollut kaikki vapaa-aika siinä, että yrittäisiin päästä edes pelikuntoon. Saa nähdä, laittaako coachi mua edes kentälle. Melkein toivon, että ei tässä vaiheessa, koska kunto on vaan niin huono. Et ei tunnu siitä, että tällä viikolla ainakaan pystyisi auttamaan joukkoita hirveästi tuolla kentällä, mutta katsotaan. Tässä on pitkä breikki ollut ja aika vaan näyttää sen, että ehtiikö tällä kauden vielä tulla takaisin. Puolustuksen puolella taas coach Karppinen ja Hakala on vääntänyt hyvä gameplanin kuntoon, niin sieltä on pystynyt videoit katsoa, niin on päässyt ihan hyvin kärjelle gameplanista, niin kyllä siellä niinku omat vastuut alkaa pikkuhiljaa. Niin ja tuttua olemaan systeemiä kuitenkin kyllä pohjalla. Just. Joo, katsellaan miten Jyväskylässä menee, niin jutellaan siellä lisää. Jutellaan siellä. No niin, kiitos, moi. Kiitos.